Niin, jatketaan näiden peliarvostelujen parissa. Tällä kertaa katsauksessa nyt myös Pleikkarin neloselle julkaistu peli Seeming Through the Zombie Apocalypse The Beginning, jonka olen tätä videota varten saanut Entertainment Forkelta ja Craft the Gamesilta. Eli kiitos heille ja kiitos kanavani tilaajat. Tosiaan siis Seeming Through the Zombie Apocalypse on siis pienimuotoinen huumoria sekä viittauksia populaarikulttuurin sisältävä peli, tai oikeastaan kyseessä on ehkä oikeastaan enemmän tarinallinen kokemus kuin seikkailupeli. Kyseessä siis Pleikkari 4:lle julkaistu versio alun perin PC:lle julkaistetulle interaktiiviselle kokemuspelille, jossa tarina on huomattavasti tärkeämmässä roolissa, ja mukana on kuitenkin jonkin verran interaktiivisuutta muun muassa keskustelujen muodossa. Tässä siis tarinan keskiössä on Hank-niminen jänis, joka on jo eläkkeellä oleva myyntimies, sekä hänen kräkiä myyvänsä ystävä koiraeläimen Lardon tarina, jossa heidän mitään sanomaton elämänsä sekä toki muunkin eläinten rauhallinen yhteiselo päättyy eläinten zombia apokalypseen, eli maailman loppuun. Aluksi Hank ja Lardon selviävät asustelemalla kahdestaan Hankin asunnossa, kunnes ruoka ja vessapaperi alkaa olemaan lopuillaan, ja kaiken lisäksi heidän asuntonsa ryöstetään, joten Hankin ja Larryn tarvitsee lähteä etsimään itselleen elämiseen tarvittavia materiaaleja, ja koska Hank on entinen eläkkeelle siirtynyt myyntimies, niin hän ja Larry päättävät laiskona eläiminä ulkoistaa materiaalin etsinnän muille. Elikkä peliosuudet siis tapahtuvat tässä tarinallisessa jutussa siis seuraavalla tavalla. Hank ja Larry koittavat värvätä itselleen apurin tiettyä voittomarginaalia vastaan. Kun tämä onneton apuri on saatu rekrytoitua, niin tämä lähetetään keräämään tavaraa erilaisista paikoista. Ja Hank ja Larry sitten kiikarin varasta antavat neuvoja hänelle, miten pitäisi toimia. Tämän lisäksi pääset myös haukaisemaan lukkoja pienen minipelin muodossa sekä pelaamaan uhkapeliä noppapelin muodossa resursseista. Eli kyseessä on siis oikeastaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, pienimuotoinen peli, mutta hyvinkin tarinavetoinen sellainen. Ja oikeastaan pelin tarina on se, mikä pistää tätä peliä mielellään pelaamaan loppuun asti. Pelin ääninäyttely on todella tasokasta ja pari valjakkomme lisäksi kaikki ääninäyttelijät muutenkin kuulostavat hyviltä. Pelin grafiikka ajaa asiansa ja hahmot ja tarina on tarpeeksi kiinnostava sekä huumori että populaarikulttuuriin liittyvät viittaukset vievät tätä noin 1,5 tuntista kokemusta kautta tarinaa eteenpäin ja tätä todella ihan mielellään seuraa. Hankin ja Larryn tarina tulee jatko-osassa myös jatkumaan, joten tämä ei jää Larryn ja Hankin ainoaksi tarinaksi, vaan peli tulee saamaan näillä näkymin jatkoa 2020. Ja tämän pelin olen saanut tätä videota kautta arvostelua varten tosiaan Entertainment Forkelta ja Craft Gamesilta. Kiitos heille ja erityiskiitos myös kanavani tilaajille. Ja jos et ole kanavaa pistänyt tilaukseen, niin pistäpä tilaukseen peliarvosteluja ja peliaiheisia videoita siis tällä kanavalla. Ja se on Kebab-kenraali lopettaa tältä kertaa ja se on kuten aina, pelataan kun tavataan. Moikka moi!